Heippa kaikille! Tänään me ollaan valmisteltu liikkeitä, joka saattaa tukea sitä sun kävelyn harjoittelua ja kävelemistä. Tän harjoituksen voi hyvin tehdä täällä ulkona auringossa, jonkun kävelylenkin yhteydessä, kävelyharjoituksen yhteydessä tai sitten ihan sisätiloissa. Sä tarvitset jonkun tukevan, esimerkiksi nojatuolin siihen sun vierelle tai keittiön pöydän tai sitten pihakeinu. Aloitetaan harjoitteesta, jossa sulla on jalat pienessä haara-asennossa. Otat itsellesi tilaa, mutta niin, että pystyt pitämään ainakin toisella kädellä kiinni. Ekassa harjoitteessa me mennään alas pieneen kyykkyyn ja tarkistetaan, että paino pysyy molemmilla jaloilla. Kyykistyt alas. Katsot, että polvet pysyy toisistaan erillä, mutta eivät karkaa kuitenkaan auki. Pidä koko ajan selkä suorana. Älä kumarru kovin paljon eteen, vaan pidät rintamasuunnan sinne eteenpäin. Pieni jännitys siellä vatsan pohjassa tukee sitä keskivartalon asentoa sekä tasapainoa. Jos tasapainon ylläpitäminen tuntuu helpolta, niin voit vähän irrottaa välillä, mutta niin, että saat tarvittaessa kiinni. Mene vaan sen verran alas, mikä tuntuu hyvältä ja turvalliselta. Voit kuvitella, että istut jollekin tuolin päälle ja kosketat takareisillä sitä tuolia. Tässä harjoitteessa saattaa käydä niin, että paino on ehkä siellä vahvemmalla puolella, joten oot tosi tarkkana sen kanssa, että myös sinne vähän heikommalle puolelle tulee sitä kehon painoa siinä kyykyn aikana. Eli siirtämällä lantiota selkeästi sinne puolelle, mitä haluat vahvistaa. Näin. Tässä on hyvä pitää pieni tauko ja palautella lihaksia. Seuraavassa harjoitteessa lisätään kyykkyyn askel. Eli ota taas kiinni ja aseta toinen jalka vähän taaemmas ja meet sen jälkeen kyykkyyn. Tuot jalan viereen ja toinen puoli. Eli askel kyykky. Taas vartalo suorana ja polvea kohti maata. Askel voi olla pieni tai sitten, jos tasapaino pitää jo paremmin ja voimaa riittää, niin laitat jalan pidemmälle taakse ja meet alemmas.
Jos jalkojen asettelu on haasteellista, niin voit hyvin tehdä niin, että jätätkin tämän askelusasennon ja teet esimerkiksi 10 toisella puolella, jonka jälkeen vaihdat sitten vasta jalat toisinpäin. Paino pysyy molemmilla jaloilla kyykistymisen aikana. Ja on hyvä tarkistaa, että molemmissa jaloissa varpaat osoittaa eteenpäin ja on ikään kuin omilla laduillaan, eli ei aivan peräkkäin. Ja tämän jälkeen vaihdat tietysti toisen puolen. Viimeisenä liikkeenä meillä on vielä painonsiirtoharjoitus tai tämmöinen sivuttaiskävelyharjoitus. Pidä taas kiinni tukevasta tuesta ja laita jalat yhteen. Siirrä painoa tukijalalle. Ota pieni askel sivulle. Vie jalalle paino, eli siirrät lantion jalan päälle ja asetat sen toisen jalan viereen. Paino tukijalalla, siirrä toinen jalka sivuun, siirrä paino jalan päälle, vasta sitten toinen jalka viereen. Siirrä jalka, vie paino jalalle, siirrä jalka vasta sitten. Askel viereen. Tässä hyvänä muistisääntönä on se, että jalka voi siirtyä vasta sitten, kun sieltä on kehon paino pois. Silloin se on kevyempi siirtää. Täälläkin vartalo hyvässä ojennuksessa. Ja näitäkin voi tehdä sen 10-20, niin kuin näitä muitakin. Oikein hyviä harjoitteluhetkiä. Moikka!